Sir. Mie muist mitään. Täytyy kai lähteä kotia päin. Ota laatikko! Ylisiä myytsän! Vitotellaan! Mulla ei nyt rahaa, mutta pistetään piikki! Aina te pistätte piikki saunomanne! Outo tyyppi! Taitaa ruveta okkostaa, miepäs meni tuonne mökkiin! Kuis tää menee auki? Jaa, tässä on kierrekorkki. Tekniikkaa. Mikä tää paikka on? Hui saatana, mikä tuo? Ei oo, onks tuulta? Hui saatana, auttakaa! Kuka sä oot? Kuka mä oon? Missä me ollaan? Haluaisitko sinne boksiin? Joo. Sit sä tilait tyyt olit täällä nää. Joo. Täällä nää. Jumala helvetin. Miten täältä pääsee pois? Ei mitenkään. Pakko nyt jotenkin täältä on pois päästä. On mulla keino. Se saa tyypillä semmonen avainboksi. Sillä pitääks päästä pois. Alataan! Nyt se kärsit! Moi! Muuten päiväksi sujui. No hyvinhän se meni. Kerran muuten sille Manulle, kenellä se avainboksi on. Mitä oot mä nyt tekemään? Yssiä kärsit! No kyllä tässä sopita voidaan. Tiedätkö sillä diip. Otetaan Manne ja revitään pää irti. Sillähän me aina tehdään nyt kahdestaan. Joo. Hei! Onks se minuri? Kyllä! Kauniis! Millä sä myyt? Et koske! Kuka sä olet? Mä oon Manu vaan. Tää on Jake vaan. Jos sä tänne oot päätynyt, et sä mitenkään niinku kuolelta näytä tai muuta. Avasin boksia ja sit mä olin hoppati mä olin täällä. Joo. Mitä se on? Sinäkin olet siis kappalevideolla. Juu, näin semmosia ihme tontuja, joka puhuu jostain ihme haltioista ja avainkuutoista, mut en mä niistä mitään tajua. Ai sillai. Mutta mä pistän mulle tajuamaan, mennään tuonne kaverin puolelle. Sun piti kertoa siitä avainpohjasta.
Niin se sun mainitsemasta avainboksi, se on oikeudellinen, se on kappalainen tyyli. Sillä me päästään pois täältä semmoista boksin avulla, päästään pois täältä helvetistä. Siinä on semmoinen pieni ongelma, mäkin on 16 vuotta etsinyt sen haltijaa, säilyttäjää, semmonen Mephisto, joka on vangennut pappi. Sillä on apuna sellaisia rivaajia! Oletko sä kuunnellut yhtään? Ei. Ota tuosta pari haulia. Teet niillä mitään tammukoita itse. Saihan mulla ois haulikkoa. Sit sä et tee niillä mitään. Miten sä oot selvinnyt täällä 16 vuotta? MacGyver-tyylillä. Mikäs se sija? Varmaan kuuluu sulle! Nyt me tehdään susta jätkä sotilas! Perkele! Mutta nyt köökin puolelle muija on keittänyt pullakahvi. Pikku! Joo, tästä myötä Anne! Mä joka päivä töitä teen. Joka ainoa aamu 7 men. Sen kaiken teen mä siksi vain. Koska kulta sä jaksat olla mun oman. Valmis! Honey, give me more money! Meille täytyy olla musta mies! Jumalauta! Missä ne ihmishuolit viipyy? Ne ovat tulos! Minulla on juuri yksi... Missä te olet tuonut niitä? Ei mulla ole boksia, tiedä! Kiitos, minä kiitän nöyrimmästi. Mitä helvettiä se teki tossa sun rappusella? Tiedätkö millainen se minulla lemmikkitontoni oikein on? Sä tiedät minun tavarat piiloon, et koskaan tuottakaan. Vittu sä olet kyllä niin sekasin. Mutta on mulla niitä tavaraa. Hiljaa! Yritätkö nyt ymmärtää, että me tarvitsemme, missä Manu on nyt? En tiedä, helvetin se vissiin, mutta olen menossa hänen vireensä juuri nyt. Hyvä, ymmärrätkö sinä? Että me tarvitsemme sen ihmisuurin. Kyllä. Ymmärrätkö? Aivan varma. Kyllä. Ymmärrätkö? Ehkä. No se on hyvä. Joka tapauksessa. Muuten. Olen ollut leikeri aikoinani. Ei kiinnosta. Miksi? Ei kiinnosta sinulla loppupäässä. Ottakaa älä yritä laajoa minua. Hyvä on, minä lähden sen hullun perään. Se on hyvä. Ilmoitat meille, missä hän on. Me otamme hänet käsittelyyn. Älkää nyt enää vitsi, kun pelotella meidän ymmärrys ja yskä. Se on hyvä. Ymmärrätkö nyt aivan varmaan? Ehkä. Se on hyvä. Kyllä. Ensi kertaan. Menihän se. Boksi. Auki. Täällä ollaan! Täältä tullaan! Tarvitsen yhden keistä! Sinä helpaa! Nyt mennään pikkutonttu. Ei varmaan! Minä haluan! Tule tonttuseni! Mulla on sellainen missioni! Au! Ei saa! Mitä helvettiä sinä haluat? Pää kiinni, puruseni! Sinä pitää etsiä ihmislihaa! Heitä on 2! Ihmissieluja! Kyllä! Äikin idiootti! Voi vittu tonttu! Mä verran sua pirseeseen! Okei, mä olen hiljaa! Mene homo! Okei! Ota kirja! Saatana! Ai sitä! Täysittäytyy jonkinnäköinen mantraväsät! Saksini sorvaa mua muuten perseeseen! Jalujaa! Kuivaa terohanoriin! Haha! Suunnistusmantra! Löytyi 3! Mutta noin 2 on samanlaisia. Lähden siis etsimään niitä!
Onks sinulla koskaan ollut muijaa? Oli mulla kerran semmonen nigerialainen muija, mutta mä maalasin sen Tikkurilan talomaalilla valkoiseksi. Kuulit sä jotain? Ei saatana, eikä ne riivaajat meitä vaan ole löytäneet. Jaha, perillä. Lähdä puhuu ääntä. Haluanpas käydä katsomassa. En mikään riivaajalle. Saatana tollasia. Tämä boksi on pelannut minun elämäni. Mitä? Tonttuani sakutetaan! Rakkautta minuun on te hiivumassa! Te hullu! Mikä sä olet miehiäs? Päivää! Sallikaa minun mennä sinun kanssasi käsipeliä, arvon neiti. Otin valtuudet aloittaa. Kuule sillä tavalla, että tollaiset perkeleet ei kyllä tuu tänne. Tää helvettiä se jätkä siellä huutaa. Odotas vähän, mä menen katsomaan, mä lyön. Nyt tänne. Hei, mikä sua vaivaa? Voi jumalista! Tämmönen tapaus tällä kertaa.